Minä arvostan täällä sitä, että Pirkkohan on syntyperäinen töysiläinen, mutta minä olen tuolta muualta päin tänne muuttanut, mutta täällä on niinku otettu hyvin vastaan ja eikä millään lailla katsottu vieraaksi. Todella hyvin on päässyt sopeutumaan tähän yhteisöön. Ollaan täällä töissä nyt karjalaisten toimintaa saatu vilkkaasti eteenpäin ja ollut innostavaa, kun on tullut ihmisiä mukaan. Ja meillä on nyt suuri hanke, evakkopatikka, kesän jälkeen 6.9. Tervetuloa kaikki karjalaisjuuriset tai ei-karjalaisjuuriset patikoimaan. Se on mukavaa yhdessä kulkemista. Se kuvaa tätä evakkoon lähtöä, kun jalkaisin on kuljettu. Ja mennään noita retkeilyreittejä ja vastaillaan kysymyksiin ja muonitetaan ja tämmöistä mediaakin on siinä ympärillä. Tämä on innostavaa, kun täällä on monta yhdistystä, niin he on ottanut meidät mukaan. Ja varsinkin nuorisoseura ja 4H-yhdistys. Ja heidän kanssa meillä on ollut muun muassa tämmöinen perinnekerho lapsille. On opetettu tällaisia vanhoja perinteitä ja karjalaisia tapoja. Ja ne on hyvin otettu semmoisena uutena asiana ja innostavana vastaan lastenkin keskuudessa, että jotain erilaista. Minusta mukava homma tämä, kun nämä töysiläiset järjestöt on järjestänyt näitä nuorille. Nämä on hyvin pieniä, alle kouluikäisiä valtaosa, ja siinä on tavallaan jäänyt ainakin yksi sukupolvi välistä jo, millekä on vähän outoa tämä karjalaisuus, että sikäli on tuotu uudella se valo ja pienille lapsille tätä karjalaisuutta tutuksi. Joo, lasten kanssa on jo leivottu Karjalan piirakoita ja aikuisia on koulutettu tuolla koululla piirakoiden tekemiseen ja talkoitakin pidetty ja piirakoista ne menee markkinoilla aina hyvin kaupaksi, kun niitä on siellä.